No niin. Sieltähän tuli eka filekkoon kala. Hoikkakala. Nyt on kohtuun mielenkiintoisen näköinen laitos. Meneepä kovaa isoksi veneeksi. Se menee niinku oikeesti aika vauhdilla. Joo. Tuuli on tuttu ja turvallista viime aikoihin. Oikeastaan viime kuukauteen. Ei ole tyyniä päivää pahemmin ollut. Varmaan nyt nyky aurinkoa vasten sitä ruohoa mitä tuolla. Nyt kun tuulee vielä oikeesti suunnassa, niin se ei ole ihan tossa pinnassa se kasvi. No, on sitä tuolla pidemmällä. Vähän enempi pinnassa, mutta tässä olisi kyllä. Nämä on ollut hyviä ahvenpaikkoja täällä aina. Sen mitä käynyt, mutta ei. Ei oo tänä voi jostain syystä tullut oikeastaan niin kuin näistä kohdista mitään. Ja silti näihin tulee aina takas. En oo jaksanut jostain syystä käydä jigiä heittää oikein. Tämä on mun mielestä enemmän sit niin kuin loppusyksy. Kalastusmuotonakin meikäläiselle. Kyllähän se paremmin se kalaa olisi saanut kuin tästä, mutta kivempaa se täältä olisi nyt vetää. Ilman luotainten käyttöä ynnä muuta. No nyt se paukahti jo ihan niinku kohtuullinen ahve. Tällaisia mä lähdin täältä niinku etsimään. Heittelin ihan tohon tommoseen mättään reunaan. Sieltä pamautti. Yllättäen aina kun laittaa kameran pois, kun ei mitään tapahdu. Silloinhan sitä alkaa tulla. Ei se mitään. Pääsee, että jotain tulee. Tässä kamera on vähän laajempi näkymä. Näköjään ei ollut sekään niin kuin piti. Tällaista on, kun ei osaa näitä vehkeitä käyttää. Aikamoinen kiire. Jumalauta. Okei. Se on tommonen 3.7 ehkä. Kyllä mä ton liven laitan tohon kaveriksi. Oli vähän tästä kaislikoulua, jos nyt vähän jossain vaiheessa tulee vähän niinku parvi, niin vois vähän seurata sitä. Vittu jos on ahven.
haavi valmiina, niin boat flipillä ja kato, komea koppi. Mut nyt on sit niinku sitä hyvää vesijärveläistä. Voi vittu. Mä ajattelin, että tossa kävi isompi ahven tossa. Vilahti vaan. Oho. Vilahti sellainen kylki tossa. Näitä ei olekaan tänään tässä näkynyt, niin mä oletin, että sieltähän tulis iso ahven, mutta eipä. Aukihan se on. Sehän kävi fluorokarpani suussa. Ärhäkkä on vaikka aika pieni. Muuten sitten paras limonaadi melkein mitä maan päällä kantaa. Herättää varmaan mielipiteitä. Löytyyhän sieltä taas. Hyvä ahven. Mistäs vitusta nää aallot tulee? Hyvä, että ne nurisee. Se löytyy täältä ihan ruohikon keskeltä. Siinä tuli taas toinen perässä, mutta se katos. Aina silloin tällä joku löytyy, mutta ei tää mitään niinku kauhean tilatulitusta ollut.
Siitä tuli yksi tommonen, kun kuvaili pystysuunnasta tuolla kameralla. Tässä on niinku täkykala enemmän kuin nyt on ollut. Ihan hyvä ahvensilta tulee taas. Vähän pienempää kaliberia kuin äskeiset, mutta nyt oli hyvä. Vittu, oliko hauki? No vittu, sehän se. Mä nyt taas säikähän, että nyt on niinku iso ahven, mutta niinku oikeesti iso. Eli hiljenikö tämä paikka nyt sitten kivasti tähän? Joo, mennään kattoo ne alkupaikat lävittä, mistä tää homma lähti. Nää liikenteeseen. Tyhjää oli sit loppujen lopuksi tuollakin. Pikkusia ahvenia seuraa, mutta ei mitään muuta. Tässä pyöritetään live-tolppaakin pikkusen, mutta ei jotenkaan huvita heitellä noita livekaloja tällä hetkellä. Se jotenkin taas kun tuolla Lapissa kävi lomalla ja Norjassa heittelee rannalta ilman minkäännäköisiä luotaimia, niin vähän tuli semmonen, että ei niinku kiinnosta hirveästi luotaimen ruutuja katsellaan. Että mieli on vieläkin, tekis mieli lähtee vaan heittää tunturin perhoa rannalta, mutta ei tekis mieli koskea veneeseen ollenkaan. En tiedä. Mikäs tää? Mulla tulee roskaa, mutta ahvehan se siinä. Mitä helvettiä? Oho. Ei saatana. Sellainen. Joo, kyllä sitä tuli sen verran heitettyä tyhjää. Nyt se on siinä. Kyllä sitä jonkun mua kasa nyt tuli. Montas niitä on? Lasketaan tuolla. Siinähän sitä ois päivän saldo. Siinä otti koneet ja välineet, millä tuli. Tää varmaan mitata huvikseen toi iso. Toi on ihan hyvän kokoinen. Olihan se 3,7. Ihan ok. Päästi 3,5. Ehkä tuo seuraa se toisen. 3,3. Ei oo ihan 3,5. Tuo lyhyempi jo sitten. Joo. Joo, eipä siinä. Mä lyön kalat pussiin ja
kylmä laukku tähän veneen nostoon. Se oli sellaista tällä kertaa.